Moikka! Mä olen työtien uravalmentaja Sini ja mä annan sulle nyt pari vinkkiä, miten sä voit kirjoittaa hyvän työhakemuksen. Aloita työhakemuksen suunnittelu analysoimalla työpaikkailmoitus, johon hakemuksen teet. Poimi tekstistä adjektiiveja, joita työnantaja työntekijältä toivoo. Hakemuksessa pyrit perustelemaan, miksi sinulla on juuri näitä toivottuja ominaisuuksia. Aloita hakemusteksti innokkaasti ja ilmaise olevasi kiinnostunut kyseisestä tehtävästä. Jos hakemuksesi on erillinen, mainitse myös kyseinen tehtävä ja laita hakemukseen myös vastaanottajan yhteystiedot. Muista työpaikkailmoituksen analysoimisen lisäksi perehtyä myös työnantajaan. Kirjoita työpaikkahakemus samanlaisella sävyllä, jolla työpaikkailmoitus on laadittu. Jos työpaikkailmoitus on hyvin virallinen, tee hakemuksestasi samanlainen. Jos taas työpaikkailmoituksessa on viljelty hieman huumoria, voit tehdä hakemuksessasi samoin. Työhakemuksen tarkoituksena on perustella, miksi juuri sinä olisit oikea valinta kyseiseen tehtävään. Tuo siis reilusti esille kiinnostuksesi kyseiseen tehtävään. Älä kirjoita liian pitkää hakemustekstiä, useimmiten puoli sivua viiva yksi sivu on aivan riittävästi. Tätä pidempiä hakemuksia useimmilla työnantajilla ei ole aikaa lukea. Muista tarkistuttaa hakemustekstisi vaikka jollakin läheisellä, jottei hakemukseen suotta jää turhia kirjoitusvirheitä. Aloita työhakemusteksti kuvailemalla aiempaa kokemustasi ja siirry sen jälkeen kuvailemaan itseäsi työntekijänä ja vaikka työkaverina. Lisää hakemuksen loppuun innokas lopetus ja mainitse myös tulevasi mielelläsi haastatteluun kertomaan itsestäsi lisää.